ja perjantaina on sitten syyshulinat Onegearissa ja siellä on kyllä semmoisia tarjouksia, että kaikki vetovavat, eli -40%, kaikki vetokelaat, löytyy penniä, löytyy apua, kaikki ne kanssa -40%, sitten hyrräkello, siitä lähtee esimerkiksi Shimanon hyrräkellä on sellainen, että -50. Tässä ennen talveni vähän tavarata räpättää varastosta pois. Sitten Ultracomi koiratutka esittely, sukka ja kerrasto esitteli ja Sastan Winstopper käsineitä -30, kerrasto ja hajakoke -70, pulla kahvit on. Kyllä siellä on hyviä tarjouksia ja perjantai on koko päivä vielä, niin sitten ne ilmaiset toimituskulut, jos tilillä on verkon kautta. Ja eiköhän näitä tarjouksia saada sitten verkonkin puolelle laitettu. Mutta ei tässä mitään, ei kun vaan liikkeelle ostoksille, tai sitten jos ei liikkeelle pääse, niin verkossa katsoa, että mitä tarjouksia siellä puolella on. Mutta hei, mitään muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.